Okei. Okay. Musta tuntuu, että tää on mid. L. Mitä? Siis... Miten? Mistä lähin... On hiljaa! Siis, mistä lähin päiväkoti-ikäiset on saanut kutsia? Nää legit on maks 8. Laita mun liveen hiljaisemmalla, kun mä kuulen itteni koko ajan. Kuulen itteni. Ei oo käppi, mä kuulen itteni, mä häiritän se. Siis mistä lähi... Siis minkä ikä siinä on? Kun vittu tää live ei etene mihinkään, kun Karke vaan trollaa mua. Karke vaan jotain ne... Okay. 14 mielipäiväkodissa. Neva tyhmä jätkä, mene takas koulun penkille. Ota karkeen messu ja mene se kanssa lenkille. Iso A, miikis joka tossa, kerta okay, tossa mä, okay. Eka alkubaarit analysoidaan. Siis heti alkuun pakko sanoa, aika lupaava alku, koska mä oon samaa mieltä. Et Karken pitäis tulla kyllä mun kanssa lenkille. Kemmissi on mielessä kanssa lenkille. Iso A on miikis joka kerta yhtä tekninen. Mä kuuntelen tätä, mä en kuule sinua. Hirvet kuin Jussi Leskisel. Karke saa irrastaa. Niin mä menin noin laini tohi. Älä huuda päälle reaktio. Leskisel. Karke saa irrastaa. Tekninen. Arahikset yhtä hirvet kuin Jussi Leskisel. Karke saa irrastaa vakavaa ylipainoa. Ara idiot ei ole itsoil vaistoo. Kuka on ees Ara? Mä haluan nolata. Mut ole täysikäinen. Ja näytät pikku pojalta, et pääsee varjimman papereita. Järkä syrjäytynyt paska jolle kavereita. Toikin on niin true, okei tää on hyvä. Ei ole yhtä oikeet fania. Joka feikki fani tulee pelkä kooti takia. Aikuiset kokee monest sekos. Ne vastuutti taidot hirveet kuin 5V-taidot teos. Mitä vittuu tää rupee sanoo musta? Mä oon hyvä skeittaa kaiken lisäksi. Kaikki muu oli tohon true, mutta tää niinku what? Mitä tää rupee houkkuu mua? Laskennetta vajaa älö sieltä vittu orvat niin se näyttä. Yksi tirveet partus vammat. Borhe donated 1 € through superchat. Mitä vittuu tää nyt aukoo mulle? Siis mun mielestä, jos tää dissois kaikki muuta paitsi mua, niin tää ois hyvä. Miks mua tarvii dissoa? Yksi tirveet partus vammat kesälomalla. Levaruma naamaa, ihan hyvä vertaus, se naama ei pelasta edes kaunis leikkaus. Arska hyvä olla, oma TV luona. Visu House aka NP se luola. Visu gängiläisis tehän some paljon memejä. Karge ihan tiedoks, että porkkana jo hedelmä. Leva niin, väittää, niin. Että se on skenen kiinni niin, no. Oikeesti se on wannabe speedy. Taldi. Are you serious right now? Mitä tää äijä? Ei vittu! Mä vittu sanoin sulle! Mä sanoin sulle, että siirtää sen Red Bulli, mut sit mä siirrän omaani. Toi on vittu toi kaikkialla! Karke, käy hakee paperia. Mulla on distrakki. Käy kokee paperia. Sä pistää hihaa, sä pystyt pöttää hihaa. Käy kokee paperia, mulla on distrakki kesken. Onks siinä jotain? Kenenkään vaatteita tai jotain? Anna joku paita tai joku siitä. Ei taitaa muovipussi. Pystyykö tähän kuivaamaan? Pystyy. Ei hitto, mitä toi nyt dissa... Siis toi sen näppäimistä siis... kyllä disconnectaa ihan justiinsa. Hää? Mitä sä oot näin vitun sä? Miten disconnectaa? Ei tää imeydy! Aavemies alaviiva YT donated 1 € true superchat. Siis vittu sä olet karke idio! Mä pyydän sulta paperia! Niin! Kato! Täällä seinillä on näitä fanien nimiä, niin me voidaan ottaa vaan no, näitä. Sä... Tää on niin viisas. Kuka fani lähti? Mä oon pahoilla... Ossi Kotajajärvi. Mä oon pahoillani, mut... Sä kuivatit nyt mun Red Bulli. Okei. Okay. Missä kohan kohtaa mä olin? Levaskeittitaidot. Se hyksyt hirveet partus vamma kesälomalla. Levaruma naamaa, ihan hyvä vertaus, se naama ei pelasta edes kaunis leikkaus. Arska hyvä olla, oma TV luona. Visu House aka NP se luola. Visu gängiläisis tehän some paljon memejä. Karge ihan tiedoks, että porkkana jo hedelmä. Leva väittää, että se on skenen kingi. Oikeesti se on wannabe speedy. Täällä distrakin laita teidän suut tukko. Large KFC muistuttaa Micheli ukko. Kliffa tyyppi ei tiiä mistään mitään. Se ei osaa edes jalkaa ehjänä. Pitää. No niin. Riime pysty hyvin ettei sylkeä. Nyt kliffa huppareita vittu huonolla menestyksellä. Paitat ettei tykkä selväks saada lyrityksellä. Se on varma et nää tyypät ei löydy styleä. Minä mulla löytyy. MP se oli jo. Levas pidi suomalainen. Siis
Visuklään, on pari NPC. Siis, tässä on aika paljon hyviä laineja. Niin kuin esimerkiksi Karki on ihan vitun NPC. Niinku basulainit on ollut aika... Kaikki muut, paitsi ne lainit, mitkä on musta, on ollut niinku legittää valetta. Noin muut on ollut ihan hyviä. Mikä tässä on? Rumma viskopio. Ristarappö alien toisesta maasta. Arska päihde riippuvainen, jonka naamasta... Voitko sä vaan pestä toi? Siis... Sä vittu, mä koitan kuunnella tätä. Sä koko ajan mit, tiiäksä? No en mä voi sille mitään, että mä oon lukemaan. Miksi? Älä lue niin nopee noita! No anteeksi. Visuklänys on pari MPC olio. Leivas pidi suomalainen rumma viskopio. Ristoräppö alien toisesta maasta. Arska päihde riippuvainen, jonka naamas tulee laattaa. Jos Karki näkee ulkona, niin se on harvinaista. Niin no, legita. Näyttää, kun se olis karran vaikin lahtaa. Niin näyttää, niin näyttää! Näin yhden videon, niin piti käyttää buranaa. Tarvii hummalla, en voi näitä selvinpäin katella. Leivan vidit takia, mä tarvin lisää hapea. Mitä vittu? Jopa kanavaa ei oo todellakaan klippaa. Kanava voi tilata, jos paas. Mitä vittu? Mitä tää haukkuu mua? Kanavalla on Michelle, Ukko ja Majo. Pahimmalta haisee, koko visu haisee, mutta arska kirro enemmän kuin ala-astelaiset. Ah, siis mitä nää... Ja mitä nää saa valittaa kiroamisesta? Eikö nää saa kuunnella striimaa, jotka kiroilee? Vai minkäköhän takia niinku... Ah, basu tyyli näyttää juntelee. Arra jossa ässä menee suomen kielet tunnille. Kärkikötti sama ja vaatteet jos kidinä. Se ei oo varmaan vaihtanut se boksereka ikinä. Hönä donatet 99 senttiä plus superchat. Hönäkytti eurosta. Ja OV-mies ja Borge. Mä en tiedä miksi mä... Miks mä en kuulunut Donaldin, mutta kiitti euroista molemmille, kiitti broidit. Vapalolle mitä mut kun haittaa Garge Boxereissa kaks lemua vaan paska raitaa. Niin on! Siis legit! Okei, mä olin eilen Karkella ja mä menin vessaan. Niin mä katoin siinä pyykkikoneen vieressä, lattialla on bokserit, ja niissä oli legit kaks paskaraitaa. Se ei oo ees käppi. Ei legit oo ees käppi. Ei legit oo ei oo legit ees käppi. Siis näytääks mä meidän snappikeskustelu? Näytääks mä meidän snappikeskustelu? Ei niissä oo mitään nähtävää. Siis Leva on käyttänyt 3 päivää tässä samoja boksereita. Toi on feikki Daniel. Toi on feikki Daniel. Oikein Danielilla modit mun kanavalla. Ja mikissä on isoa, viime näkemisestä Karke tullut pari kiloa. Karke näyttää, että sille ei oo harrastusta ja Leva saanut ko- Miks siis, ne oli niin hyviä? Kyllähän Karkella... Siis mitä nää sanoo, Karkella ei harrastuksia, vaikka Karke pelaa Fortnitea joka päivä ihan sikana. Harrastusta ja Leva saanut kotona paskakasvatusta. Tää minua... ei mua kasvatettu! Mitä vittu tää selittää? Älä luule, etten sua haukuta. Sä tulit visu hause ine arra matka laukussa. Ja mistä arska siellä erottaa? Sen paskasta heijusta, et tartuttaa ebolaa. Okei. Mikä hito ebola? Onks ebola ja ebony sama? Onks ebola ja ebony sama? Koska ebony ei oo kyllä niinku, ei arska ei kyllä sitä harrasta.